Moikka! Mun nimi on Olli Tukiainen. Soitan kitaraa Poets of the Fall-yhtyeessä. Kerro hieman ensiksi taustaa vähän itsestäni. Mä aloitin kitaran soiton 12-vuotiaana ja olinkin ehtinyt siihen mennessä soitella jo muutamia instrumentteja. Aloitin ensiksi viululla 5-vuotiaana ja sitten siitä siirryin sähköurkuihin, pianoon ja selloon. Ja sitten lopulta totesin, että ehkä se kitara sitten kuitenkin on se suosikkisoitin tai semmoinen soitin ainakin, jota mä tosissani halusin soittaa. Päädyin sitten lukion jälkeen Helsingin ammattikorkeakouluun pop-jazz-pedagogilinjalle, josta sitten valmistuin 2004. Meidän ensimmäinen pelimusaprojekti liittyy hyvin vahvasti bändin perustamiseen ja vuoteen 2003. Eli me oltiin keväällä päätetty vakavammin ruveta tekemään musiikkia Poets of the Fall -bändissä. Ja siinä heti alkuun oikeastaan me saatiin ensimmäinen tehtävä tai projekti, eli säveltää biisi Remedyn Max Payne 2 -peliin, josta sitten starttas sekä meidän bändin ura että myöskin ura tämmöisenä niin kuin pelimusiikkisäveltäjänä. On ehkä vaikea löytää semmoista suoraa tietä, tai ainakaan niin kuin, en osaa neuvoa silloin, että miten pääsis tekemään pelimusiikkia. Meillä kyse on ollut siitä, että laulaja on tuntenut Remedyn käsikirjoittajan. He ovat olleet lapsuuden ystäviä, niin kun ne keskustelee keskenään, niin näitä saattaa tämmöisiä ideoita tulla ja sitä kautta me päästiin mukaan. Mutta on meillä sitten ollut muita projekteja, muita firmoja, joiden kanssa ollaan työskennelty ja ehkä se sitten on tullut sitten verkostoitumisesta. Eli kun hiljalleen alkaa tuntea tyyppejä, niin aina yksi tietää jonkun ja toinen tietää toisen ja sitä kautta se sitten se sana levii. Jokainen tietysti tehty projekti on semmoinen niin kuin mainos, millä voi itseään markkinoida, ja se tapahtuu tietysti osittain automaattisestikin. Et jos pitäisi nyt joku vinkki antaa, niin jos on tehnyt niin kuin monen tyyppistä musiikkia, tai voi tehdä vaikka semmoisen pienen demopaketin, missä on erilaista musiikkia, niin semmoista on ihan hyvin lähettää tai olla yhteydessä pelifirmoihin, laittaa sinne mailiin, että hei, mä teen audiotuotantoa tai teen biisejä tai mitä tahansa. Ja lähettää vähän sellaista demonauhaa sitten itsestään olemalla sillä lailla aktiivinen, että Suomessakin on aika paljon jo, niin kuin, tai ainakin tarvitaan paljon pelimusiikkia ja varmasti ulkomailla vielä enemmän. Googlee vaan ja sieltä sitten eteenpäin. Aloittaisin varmaan siitä, että on hyvä olla semmoinen laaja musiikkimaku. Ei tietenkään tarvitse tykätä kaikesta, mutta on hyvä olla niin kuin jonkinlainen käsitys monenlaisesta musiikista ja jopa ehkä vähän sen tekemisestäkin. Että itse en nyt ehkä ole se kaikkein suurin klassisen musiikin ystävä, mutta kuitenkin sitä on hyvä olla vähän kuunnellut. Ainakin siitä on hyvä niin kuin sitä on hyvä ymmärtää ja siis koskee kaikkia musiikilla. Ja tässä pelimusassa voi joutua sellaisiin tilanteisiin, missä täytyy tehdä jotain sellaista, mitä ei ole koskaan ennen kuunnellut tai tehnyt, niin se on etu, jos on sillä lailla avoin ja tykkää tutustua erilaisiin musiikkityyleihin. Sitten toinen tärkeä tekijä on se, että pitää tulla ihmisten kanssa hyvin toimeen. Tässä joutuu paljon tekemään palavereita tai istumaan palavereissa, juttelemaan ihmisten kanssa ja neuvottelemaan ikään kuin siitä, tai keskustelemaan oikeastaan siitä, niin kuin, että mihin suuntaan sitä musiikkia viedään. Myöskin niin kuin sitä palautetta pitää pystyä kuuntelemaan. Ja kyllä tässä niin kuin se asiakas on se pomo, että jos ne on sitä mieltä, että tämä laulu tai kitaraosuus ei toimi, niin silloin pitää olla valmis sit vaan nöyrästi toimimaan ja keksimään uutta. Sitten muita juttuja, niin tässä aikataulujen kanssa täytyy olla tarkkana. Kaikki asiat pitää toimittaa ajallaan.
tämmöisessä yritysmaailmassa, niin ollaan totuttu siihen, että asiat toimitetaan silloin, kun on sovittu, ja usein myöskin sopimuksiin laitetaan sitten semmoisia pykäliä, että jos myöhästyy, niin siitä tulee sanktio. Mistä päästään sitten siihen yhteen tärkeään aiheeseen, eli nämä sopimukset pitää hallita. Pitää olla niin kuin, ainakin pitää olla lähellä joku, jonka kanssa sitten käydään nämä sopimustekniset asiat läpi. Se sopimuksen tekeminen on yksi olennaisimpia asioita, ja se kannattaa tietysti tehdä heti alkuun, niin sitten ei tule yllätyksiä sen projektin edetessä. Ja sitten tietysti niin kuin valitettavasti meilejä joutuu kirjoittamaan aika paljon, ja niin kuin sanoinkin, niin palavereissa pitää myös jaksaa istuskella. Joo, tämmöinen tyypillinen pelimusiikin teko viikko voisi ehkä alkaa sitten vaikka sellaisella, että kuunnellaan näitä referenssibiisejä, jos semmoisia ollaan tilaajalta saatu. Laulaja tietenkin hahmottelee laulua, ennen kaikkea sanotuksia varmastikin siinä vaiheessa, jos se on laulubiisi. Ja esimerkiksi mun tehtävänä tässä tapauksessa olisi tehdä sitten pieniä biisipohjia, pieniä pätkiä, riffejä sieltä täältä, jotain tämmöistä. Siinä menisi varmastikin niin kuin se maanantaipäivä. Tiistaina olisi sitten hyvä ehkä niin kuin saada jo jotain konkreettista yhdessä aikaiseksi, eli keräännyttäisiin kuuntelemaan näitä pätkiä, mitä mä oon tehnyt. Yritettäisiin sovittaa laulajan osuuksia, katsoa, että saataisiko joku biisi aihio esimerkiksi kasaan ihan vaikka niin kuin pianolla ja laululla tai akustisella. Ei sinänsä varmaan ehdi vielä äänittää mitään, mutta ainakin saisi niin kuin semmoiset, että okei, tosta tehdään. Sitten se varmaan tarkoittaisi niin, että keskiviikkoaamuna ruvettaisiin tekemään sitten, mä rupesin tekemään niin kuin pohjaa siltä sen valitun niin kuin pätkän pohjalta, tekisin jonkinlaisen rakenteen ja ainakin instrumentaalipuolelta niin kuin pitäisi olla jonkinlainen sovitus kasassa ja ehkä pieni demopätkä, jossa olisi rakenne. Torstai-aamu menisi todennäköisesti lauluäänityksessä tai aamupäivä lauluäänityksissä ja pientä editointia ehkä ehtii siinä iltapäivällä sitten tekemään niille lauluille. Siinä yleensä siinä vaiheessa, kun lauluja äänitellään, niin huomataan jotain. Saattaa olla, että huomaa, että jotkut palaset ei ihan vielä istu, niin siihen täytyy vähän varaa aikaa. Sitten perjantai-aamu, se on sitten jo ehdottomasti sitten laulu editti kuntoon, rakenne, katsoa, että se on kohdallaan, katsoa, että niin kuin päällisin puolin on jonkinlainen kokonaisuus, jonka sitten toivottavasti perjantai-iltapäivällä pääsee lähettää sitten eteenpäin, jotta saisi niin kuin sen ensimmäisen kierroksen tehtyä valmiiksi ennen viikonloppua. Varmaankin niin kuin ensimmäinen on toi aikataulutus, eli yleensä käydään semmoinen jonkinlainen alkubriefaus läpi ja katsotaan, mitä tarvitaan ja millaisella aikataululla. Siitä se lähtee. Sitten tietysti niin kuin itse siihen musiikkiin liittyviä toiveita tilaajalla saattaa olla niin kuin hyvinkin tarkkaan hahmoteltuna, että minkälaista musaa haluaa. Siellä saattaa olla referenssiraitoja, sit mitä pitää kuunnella. Mutta ne käydään yleensä ensimmäiseksi läpi, ja silloin siitä saa niin kuin jonkinlaisen käsityksen, että missä aikataulussa mitäkin pitää saada sitten tehtyä. Ja niin siitä seuraava tärkeä steppi on se sopimuksen tekeminen. Eli yleensä meille ainakin tulee sopimusehdotelma tilaajan puolelta, ja sitten siihen pitää reagoida ja pitää jaksaa lukea sen läpikin, ja toivottavasti on lakimies siinä sitten auttamassa, että me ollaan kovasti käytetty Muusikkojen liiton lakipalveluita tässä hyväksi, ja kaikki apu on kyllä tarpeen siinä, jos ei itse ole niin kuin sopimusten tai sopimustekniikan tai musiikkialan sopimusten ammattilainen, niin kannattaa tosiaan käyttää siinä sitten apua. Siitä sitten seuraavaksi päästään varmaan sen niin kuin biisin tekemiseen tai biisien tekemiseen. Yleensä meillä on semmoinen tapa, että ihan ekaksi sanottaja käy hieman läpi sitä käsikirjoittajan kanssa sitten sitä tekstiä. Ja sitten samalla
mitä mä esimerkiksi teen, niin mä sitten niin kuin hahmottelen sen niin kuin tyylilajin suuntaisia biisipohjaideoita. Jos on rockibiisi, niin mä saatan tehdä niin kuin erilaisia riffejä kitaralla. Jos on joku tanssimusabiisi, niin silloin mä teen jotain biittejä ja mietin, että mitähän siihen sitten mahtaisi sopia. Ja sitten siitä päästään sitten siihen semmoiseen, niin kuin, että me yhdistetään sitten näitä sanotuksellisia ideoita siihen johonkin, tai valitaan niistä mun esimerkiksi tekemistä pohjista joku semmoinen, minkä kanssa voisi muodostaa biisin, ja sitten tehdään niin kuin jonkinlainen demo siitä sitten. Yleensä kannattaa mahdollisimman aikaisessa vaiheessa sitten lähettää eteenpäin, niin kuin, että onko suunta oikea ja tuntuuko tämä niin kuin tilaajasta hyvältä. Et ei tule tehtyä niin kuin yhtään turhaa työtä ainakaan siinä niin kuin liian aikaisessa vaiheessa, että et silloin kun ollaan vielä mahdollisesti tosi kaukana siitä, mitä toivotaan. Ja niin sitten siitä seuraa semmoinen rumba, missä mennään niin kuin edestakas niin kuin näitä versioita. Lähetetään aina joku idea ja sitten kuunnellaan palaute, toimitaan sen mukaan. Tätä saattaa kestää useampi vaihe. Ja sitten ruvetaan pikkuhiljaa sitä tuotantoa niin kuin kehittää. Et me pyritään tekemään se silleen osittain käsi kädessä siinä niiden demojen kanssa, mut sitten toisaalta se lopullinen tuotanto on hyvä tehdä myös vähän niin kuin siinä lopullisemmassa vaiheessa. Täytyy kuitenkin sanoa semmoinen juttu, että usein kun tilaaja sanoo, että joo, ihan mikä tahansa on niin kuin semmoinen yksinkertainenkin demo kelpaa, niin harvoin se sitten kuitenkaan kelpaa, että kannattaa tehdä niin kuin heti alkuun jo aika silleen niin kuin sen tyylistä jälkeen kuin mitä oli itse esimerkiksi ajatellut. Että jos ajattelee vaikka niin kuin ihan tätä meidän ekaa Late Goodbye-biisiä, niin siis me oltiin alun perin lähetetty jo niin kuin tämmöinen akustinen versio sinne. Ja sitten kuitenkin tehtiin siihen se bändi päälle. Muistan, että silloin tuli heti kommentti siitä, että tähän piti olla tämmöinen akustinen biisi, vaikka ei me nyt sinänsä semmoista oltu sovittu, mutta kun oltiin ehditty lähettää jo akustinen biisi sinne, niin sitten monesta se tuntui oudolta ja sen kanssa saatiin vähän sitten miettiä, että mitä tehdään. Lopulta se bändibiisi sitten kuitenkin onneksi voitti. Mutta tämmöinen on hyvin tyypillinen tilanne, eli kannattaa heti laittaa vaan siis se niin kuin idea ainakin siitä tuotannosta, että onko siellä iso orkesteri tai iso bändi tai mitä siellä nyt ylipäänsä tapahtuu, niin ne olisi niin kuin heti siinä jo ekoisversioissa mukana. Ja sitten tosiaan lauluraita, kun alkaa olemaan valmis niin kuin sanotuksen osalta, niin sitten se kannattaa kyllä niin kuin jo niin kuin tehdä mahdollisimman valmiiksi, niin että siitä kuullaan sitten ne sanat, miten ne tulee siihen, ja sitten kannattaa mun kaikkea muutakin siihen lauluun liittyvästi, teemat, kaikki tämmöiset, näin laitetaan siinä niin kuin hyvissä ajoin jo sinne, että saadaan semmoinen kokonaiskuva. Niin sitten oikeastaan eipä siinä muuta sitten, kun saadaan semmoinen versio, mikä hyväksytään, sitten tehdään se finaali, tuotanto, miksaus, kaikki nämä. Sekin on iso vaihe usein. Siinä saattaa mennä paljon aikaa. Siinä nyt ei tarvitse ehkä niin paljon pallotella sitten enää sitä, että sitten vaan lähetellään semmoista lähes masteroitua versiota sinne ja katsotaan, että kaikki on aikataulussa ja on semmoista, mitä ollaan toivottu. Joo, minkinä voisin tosiaan sanoa sitä, että kannattaa olla kaikki ruokainen musan suhteen. Ehkä tehdä erilaisia demoja eri tyylilajeilla. Jazz, pop, rock, klassinen, elokuvasävellys. Sitten tosiaan tietenkin aina täytyy olla aktiivinen, ahkera, tehdä paljon, tutustua eri tyyppeihin. Kyllä tässäkin tarvitaan sitä, että pitää olla tietenkin niin kuin timanttisia biisejä. Et se, niin kuin, ei niihin voi sillä lailla suhtautua, että tässä nyt vaan tehdään jotain, vaan kyllä nekin ne pelibiistikin täytyy tehdä silleen sydämellä ja niin kuin huolellisesti. Et jos tekee jonkinlaisia demopaketteja, niin niiden ei ole tarkoitus olla siis sellaisia ainakaan nyt mitään parodioita, vaan enemmänkin niin, että tekee ihan tosissaan niin, että se kuulostaa hyvälle ja siellä on palaset kohdallaan. Ja niin kuin mä sanoin aikaisemmin, niin kyllä, niin kun, kyllä sitä tuotantoa arvostetaan tosi paljon, että pienissäkin demopätkissä, niin että kaikki soundaa hyvälle, niin kyllä sillä on merkitystä.